No niin. Terve taas. Tässä on nyt taas tämmönen oikein mukavaa kuusikkoa hakata aukoksi. Yritetään nyt tästä taas kuvata jotta pätkää. Joo, hyvän näköistä puuta on kyllä hakata. Tällä kohdalla on vähän tällaista pienempää ja välillä on ollut tosi isoakin tuossa noin. Tulla ehkä tulla alalajissa saattaa olla vähän isompiakin puita vielä jäljellä. Isoimmat kyllä jo kerkesin tekemään tuota tienlajista siellä. Täällä on tie tuolla vastassa ja sitten se lukii alamäki. Siinä oli vähän semmonen hankalampi kohta touhuta niitä niin. Taas tuo kuusi kuitu tuosta eestä pois kanssa. Tällä kertaa saakin tässä kaataa aika myötä tuuleen. Kaatua hyvinkin nöyrästi tuonne päin minne haluaa. No, miten tästä nyt meinaa tulla ihan heinäkasaa tästä tukkikasasta nähtävästi. Tuossa on mutta niin siitä poikki. Käypäs hakemassa tuo, mikä kallistu. Näistä pitää tehdä taas niitä koivusta niitä tekopökkelöitä ja jättää latvat maahan. Siitähän tulee vielä tukki. Poika oksukin lähtevästi ihan tuossa tyveellä. Niitä otetaan mahdollisimman pitkä. Tästä tulee kanssoja. Tässä kasapohjalla nyt on jotain. Mä haluan vaan pomppia jokainen vähän ristikkään. Mutta jos on tuosta asettus, kun tehdään vaan pielissä, niin toki yritetään ottaa tähän näin vielä. Joo, ne pisti tuolla huollossa vähän uutta spiraalia tuohon, niin tuossa on nyt tuollaista vähän eri väristä tuossa parin letkurullan ympärillä. Tää taas vielä hyvin, kun ei ole varma tuleeko seuraavaa. Mutta niin siitä poikki. Siitä seuraava tuuli käänti sen oikein sopivasti oikein suuntaisesti tuonne noin. Tuolla on vähän mutka, otetaan siitä poikki.
Sitten otetaan tuo kuusi kuitu tosta noin ja nuosit pätkitään jättöpuutolopiksi tai niin lahopuiksi, mitä ne nyt onkaan, mitä pitää tehdä nykyään. Latva jätetään tuohon lahoomaan sitten, niin tästä tehdään toinen. Täällä on vähän leppiä. Mitäs käy jyräämässä koneella nää tästä alle? Ei tarvi kouralla kitkeä, ne on kummiskin töröttää tuolla sitten. Puuta syöttäessä niin menevät tuonne mittapyörän väliin ja sen sellaista. Tuli kuusi yhtäneen tukki ja tuo ensimmäinen oli vissiin 4-6 nyt oli. Tää tapas tuo vähän isompi tosta nyt tähän väliin. Tää on jo. Tämähän on varmaan jo 1.5 mm puu. Siitä on vähän otettava nyt tyvi laajentumaan pois kyllä. Ei mennyt jaksa lähteä kerralla liikkeelle. Oli se vähän reilukin puolitoista muttia nähtävästi. Neljäkone oli ensimmäinen, sitten tuli 4-3 ja tästä tulee 4-1 ja tästä tulee varmaan 4-3. Joo. Semmosella mitoilla meni tuolla, niin 2-3 metriä kuitua. Täällä alkaakin tää palsta olemaan jo hyvin vähissä tässä näin. Loput on tässä mitä näkyy, niin sanotusti. Tää oli poikki tosta. Sitten olisi voinut melkein tulla pitkä, mutta ei viittinyt venyttää, kun oli poikki. Thank you.
Tuokin yletetään napata tänne vielä. Siinä on niin jyrkkä tyvi, mutta kato, otetaan siitä kuitu. Olihan siitä pari tukkia siitäkin puusta. Tuolla on noin sähkölinjakin tuolla alapuolella, että tää se kuin joo. Tuolla. Siellä nyt lahoava tuolla alalla jossa. Sieltä. Ei mennyt näkyä heti. Onkin ollut vähän tälleen näitä, jos on näitä aukkoja, että jättäisi enemmän. Että on nytkin tässä elokuun puoliväli menossa jo. Ja vielä saa aukkoja tehdä, ei tarvi harvennukselle siirtyä. Niin vissiin vähän suurempi akkukiintiö nyt tälle kuulla sitten taitaa olla. Tehtaan kesälomalaiset palannut nyt hommiin. Alkaa tukkipuu vetämään niin sanotusti. Seuraavalla juotilla on sitten vähän isompaa puuta tuolla alalla. Tässäkin on lahova nähtävästi tuossa kello 10 suurin piirtein. Keskokoinen puu täällä tuli tähän. Tääkin varmasti yli motin. 1,3 mottia osa. Oli ja 60 litraa pää. Taitaa olla melkein samaa kokoa. 4-9 tukki siitä ja 4-3 siitä. Tästäkin tulee 4-9. Vähän lyhyempi. Sekin oli 4-9 ja nyt tää on poikki. Saatiin tuo katkenut osa tolleen pois tuota välistä. Se oli 1267 litraa se puu.
työnlajassa, eli iso puuta tuolla näkyykin tuolla vähän vasemmalla, niin aika monen tukkikosa on jo. No. Siellähän nyt paksut oksut on olevinaan, kun meinaa tulla ohi. Tuohon on hyvä tehdä risuka saatu katkenneen latvo päälle. Reilu 4 metristä tukkia tuli siitä. Mutta piti tie ylikin kaataa tuolta sähkölinjan laajasta noita noin, niin tuolla näkyy oleva tukkikasat vähän sekaisin ja sillä on pari latvaakin, mutta pitää varmaan käydä tekemässä vielä kuijuus. Mulla meni tuo alalaita vähän pelleilys, kun siinä siirrettiin tuota nauhoituksen rajaa. Siinä oli semmoinen harjoittelija käynyt vähän nauhoittelemassa ja meinas tuo sähkölinjan laittaa jättää kaistalle ja tukkeja pystyy. Tukkikuusia pystyy, niin ihan ilman mitään järkevää syytä, niin siinä olisi käynyt silleen, että ne olisi tuuli kaatanut tuossa sähkölinjalle. Otetaanpas tää nyt tästä vielä. Tää on jo iso puu. Tää tota nyt osais arvioida tätä puuta. Sanoisin, että varmaan 2,4 tai 2,5 kiintoa tästä puusta lähtee. Kyllä antaa mennä tuonne omalla painollaan, niin ei hyppää kone liimaa. Tää voi olla, että tää on ehkä vähän isompikin vielä tää puu. Luulen, että se ei tosta liiku mihinkään ennen kuin ottaa yhden tuki sitä pois. Vasta kokeilla varovasti. Tuleehan se sitten. Lähti ihan hyvin tulemaan perään. Meinasin tehdä tänne samaa kasaa sen. Siitä tehtävä nyt 5-2 sorvi. Ensimmäisenä ja tuonne oli se pituudelta. Tästä tulee 4,9. Siinä oli paksu oksa terä eessä. Siitä tuli 4-metrinen tukki vielä ja ei sitä kyllä tehdä tulla kuin 1,8. Oli se vähän isompi tänne. Aluksi arvioin. Nyt otetaan uutta juottia taas. Tuolla oli tuolla alalarinteissä oli viimeksi sellaisia monttuja välillä, että tuo koneen meinasi ruveta uppoamaan hyvinkin äkkiä. Siellä niin oli sellaisia kohtia, mihin vettä oli päässyt kerääntymään.
käskepakko siellä nyt kilisee. Tuosta ruvetaan tekemään nyt uutta. Onko siinä lahova keskellä ja iekko tummentumaa? Näyttäisi olevan lahova siinäkö. Tälle palstalle tulossa vissiin kaivurikin tuossa kuhan nyt ajomiehet. Kerkiä ajaa tuonne laalan ja puista. Sinne olisi tarkoitus tehdä kääntöpaikka uusi. Etapas tuo uusi. Siellä ei ole kovin kaksista kääntöpaikkaa ole tuolla minun autovuonna. Tai siinä nuppi siinä nyt hätää se saattaisi kääntyä, mutta kärrin kanssa ihan turha tulla edes yrittämään. Pistetään poikki, kun vähän näytti kääntyvää siitä ja pikkasen takaisinpäin, niin paksuus riittää varmasti. Jää juuren niskuja tälle lajalle. Siinä oli oikein näpsäkkä puu tehdä. Neljää tukkia. Tossa puussa näyttää olevan mutkaa tossa 3 metrin kohdalla näkyy pystyssä ollessa. No, tehdään siitä kuitu sitten. Tukkia sen jälkeen. No, ei jäänyt tuohon ihan mihin halusin. Vähän meni asetteluksi nyt jo tossa nuo tukit. Saa siitä nyt yhden kourallisen sille, ettei tarvi kyllä paljon sermiä vasten hakkailla noita nuoja. Siinä on nyt yksi puu aikoinaan kaatunut tänne vasten. Tai tänne päin.
Taitaa olla kyllä niin kuivat, sitä ei enää voi tehdä mitään. Varmaan aika kouralla kokeiltava kummiskin. Tässä vihreän näköisiä oksia vissiin vielä. Ja vaikka tulee. Ääni, niin kun siellä on tuo koivutoloppa tuolla takaa. Eipä nähdä. Oli just koppi siinä asennossa, että tuo kuusi oli ees. Vähän tästä vielä tulee tavaraa. Lahova. Vieläkö se on laho? On tää koko runko laho vissiin. Mites nyt? Nyt siitä tulee jopa yksi kuitukin. Sieltä otetaan tuo ensin. Jo pieni lahon möykky tuossa. Oliko se nyt kello 10:ssä kerennyt kattoo niin tarkkaa? Iso laho oli, mutta nähtiin hyvin lumpeena. On se niin pieni, että ei tosta teidän kannattaa enää yrittää kuitua tehdä. Tulipahan nostettua risukassaa. Enpäkää voi tehdä, kun siinä on mutka. Tuo on nyt niin mutkana, että siitä tehdään kyllä kuitu. Ja tästä kerroista tullut. No niin, otetaanpas vaikka tuosta seuraava.
Aika harvassa on ne hyvät akkohakkuut kyllä nykyään. Että... Siinä on maanomistaja saanut hyvät rahat tästä varmaan, kun keväällä myy. No, että ei uskolla enää lihoutta, kun kirjapainajia on tuossa naapurin metässäkin. Tuhosivat pari hehtaaria siitä samanlaista kuusikkoa, niin ajattelin, että nyt on kyllä ehkä paras, kun pistää nämä matalaksi ennen kuin ötökkä syö kaikki sitten. Taas jäät norkoille sinne toiset puuopsia vastaan. Siinä on vähän lajissa lahoa nähtävästi. Siinä tommonen musta rinkula ja tuonhan tietty, että tuo ei tahan poistua ei sitten millään. On se niin pieni nyt, että ilikin jo tehdä tupinkin. Jyrkkä mutkana. Kuitu tavaraa loppu. Niin on ainakin suora tukki. Siitä olisi tehtävä nyt kans yksi tuloppa. Eteenpäin se tonne. Ei pyöri mitta nyt, sillä oli joku oksa paremmin. Pahemmin tuota välissä kuin... Ei lähtenyt pyörimään mihinkään päin. Tonne tolpa taakse sitten. Se on vähän hankala saada tähän samaa kasaan. Ei, kerkesin meidän vetäisemään tälle puolelle tuota ratkaistua koivua. Pikkasen on mutkaa latkassa. Hyvä tukki.
Niin, mennään sitten eteenpäin. Tuo saakeli kivi tulee tähän. Tämä rusa ottaa tuon kiveen päälle yhden puun, niin se menee poikki todennäköisesti heti. Mutta yritetään olla... Yritetään nyt välttää sen päälle kaatamista. Tää se mennä snahuta tuon puun kanssa, että kun ei mennä kerrallaan poikki. Tässä on mittapyrä pelissä. Tuli ihan se oksa sinne. Se oli poikki. Mihin se osui? Olisiko mennyt kannon päälle kaatuessa? Mielähän siitä kuitu tuli. Vieläkin on ihan aamassa. Nyt on täysin puhas. Sehän meinas takuuta tuo viimeisen kuju syöttäminen. Ja taas tuon vaikka tuosta seuraavaksi. Tässä on ihan järeätä puuta nyt koko ajan. Tää on otettava nyt ton mutkan takia, kyllä. Kuitua siitä on otettava, eikä sitä kuitu tuu jo. Ei ole liian paksu kuitu tehtaalle enää. Otti yhteen. Latva jäi sinne. Ei mahtunut kaatumaan tuolta välistä. Tähän tulee varmaan ihan hyvä, kun kone tukki kasaa tähän kohdalla.
jossain välissä se on toki. Oivu Oksa vissiin meni tuonne sahauksen väliin. Siellä tuo Toivon latva ja kaikki ne oksineet tuon tyveellä oli. Niin... Mutta ruutettua vähän ylöspäin, ei viti tuohon. Tuo kuivanut koivu ei kyllä kestä. Jos se kimpoo sitä vasten tuo tukki, niin sitten voi lemmillä koneen päälle. Tulee näitä koivun palasia. Se on just sen näköinen, että se katkee heti, kun siihen vähän hipaa se. Siihen tuli ihan kelepo tukkikasa. Tästä olisi vähän koneetta tähän, että päästään tämän risukasan ohi menemään alaspäin. Näinkö lähennyt tuo yksi kuusi osa, pistetään poikki sen tuosta sitten. Tällä puulla tältä kohdalta. Aika pitkiä nämä puut. Jotenkin meni tuonne rinteestä on tehty noita isoja puita jo, niin meni sinne risukasaan päälle. Tän latva. Tää tietysti pyörii tuonne kuitukasaan. Ei ihme, jos se vaikka kestä sinne jollain ilveellä. Nuora mutka. Otetaan tästä kiveetä kanta seuraavana. Ei meinaa nähdä, että missä menee laippo, mutta siitä se nyt menee katki sitten. Tuohonko syöttää terää tuohon kivekuppeeseen, niin sit on terää. Mitä? Ei mennä nousta ylöspäin. Sit on kyllä vähän terieterottelua eessä sen jälkeen. Otetaan tää tästä sitten. Tää on vähän isompi. Tehdään siinä vähän vastasaauksiakin. Jos se vaikka lähtisi vähän nöyremmin.
tuo kivi pakottaa nyt tekemään tälle lajalle näitä tukkeja tänne. Muuten kyllä pyörii tuonne alamäkeen, jos tuonne yrittää puottaa. Tän voisi ehkä saada tuohon puotettua tuohon väliin. Noin. Vieläkö me yksi otetaan tästä tälle juotille aina se kiinni. Siihenkin tulee aika iso tukki tuossa. No niin, olisikohan tää video nyt tässä? Ei muuta kuin morjesta taas.